Päivää kaikille. Mä oon tosiaan Walshin Markus Innofor-nimisestä yksityisestä metsäpalveluyrityksestä. Heti kättelyssä on lämpimät onnittelut kunniapuheenjohtaja Sampo Manniselle ja yhtä lailla 80-vuotiaalle Yrjö Norokorvelle. Yrjön merkitys myös Innoforille asiantuntijana, ei vähiten tämän Association for Ecological Forestry Certification ry:n yhtenä asiantuntijana on täysin mittaamaton ja olen erittäin ylpeä, että olen saanut tämmöisten ihmisten kanssa tehdä työtä. Tosiaan tänä esitelmän aiheena on yksinkertaisesti, että mikä ihme tämä AFC ry oikein on ja miksi ihmeessä sellainen on perustettu, eikö nyt sertifiointia ole ihan tarpeeksi. Ja sitten kun puhutaan ihmeistä, niin sitten katsotaan, että miten tämä AFC ja sen edustama Evercover puu sitten oikeasti tekeekin ihmeitä. Tässä nyt nämä 3 otsikkoa. No, ennen kuin menen tuohon mikä ihmeen AFC ekan vaiheeseen, niin omalta osaltani otan esille sitten tämän Innoforin, että mikä tämä firma nyt on, jota edustan, eli se on ensimmäinen jatkuvan kasvatuksen metsänhoito neuvontayritys Suomessa ja olemme siis myöskin tässä AFC-prosessissa Evercover-puun tuottamisessa perustajajäsen ja myöskin sitten AFC:n virallisesti hyväksymä ryhmäsertifioija Suomessa. Ja mitä tämä nyt tarkoittaa, niin tähän palaan tuonnempana. Ja Innofor tekee myös tutkimuspanostusta muun muassa jatkuvan kasvatuksen hiilensidontaan ja muutamiin muihin asioihin. Eli toimimme sitten varsin laajalla kentällä sen ohessa, että myöskin ihan neuvomme metsänomistajia varsin muutaman 10 hehtaarin omistajista aina useamman 10 000 hehtaarin omistajiin saakka. Mutta tosiaan mikä ihmeen AFC, Association for Ecological Forestry Certification, se on kuitenkin nimestään huolimatta rekisteröity yhdistys ry, Suomeen rekisteröity yhdistys, ja sen nettisivujen osoite on tuossa alla. Ja sen on perustanut Innofor Silva Suomessa. Innoforin sisaryritys, ei omistuksellisesti, mutta noin henkisesti, Ruotsissa Blockhugget AB ja sitten virolainen Silvaa vastaava jatkuvan kasvatuksen harrastajien ja kiinnostuneiden yhdistys, eli Pysimetsä-yhdisty. Viroa taitavat antanevat anteeksi, jos en saanut hyvin suomalaisittain hankalaa sanaa lausuttua oikein. Tosiaan, vaikka nyt sitten ollaan tuollaisella lyhenteellä liikkeellä, niin ei ole haluttu lähteä tähän PFC, FSC, AFC, ABC, XYZ-tyyppiselle lyhennemälinjalle, joka vaan sekoittaa ihmisiä, vaan se puu, jota AFC sertifioi ja jonka laatua se valvoo, on nimeltään Evercover. Ja Evercover on rekisteröity tavaramerkki kaikkialla maailmassa. No tosiaan, miksi ihmeessä nyt lisää sertifiointia, niin tässä nyt sitten näkyy tämä nykyisen metsäsertifioinnin lopputulos, oli sitten nykyisestä järjestelmistä mikä tahansa kyse. Tässä sattuu olemaan vielä Natura-aluekin kyseessä Pohjois-Karjalassa, ja sekin on siis ihan mukavasti ja laillisesti sertifioitu ja paketoitu ja sahattu ja viety maailmalle tällaisena kestävänä puutuotteena. Ja se sloganihan on ollut vuosikausia, että metsänhoidon pitää olla taloudellisesti, sosiaalisesti ja ekologisesti kestävää. Pulma on vaan se, että kun me istumme alas ja lähdemme määrittelemään komiteassa, mitä nämä tarkoittaa, niin lopputuloksena on se, että meillä on niin kuin metsänhoidollista homeopatiaa
mitä tulee järjestelmän ekologiseen ja sosiaaliseen toimivuuteen. Jos nyt sitten tässä kuulijoina on homeopatiasta innostuneita, niin pyydän anteeksi tätä analogiaa, mutta tosiaan tätä hyvin valtavaa laimennusta kriteereissä harrastaen, niin ei kyllä metsänhoidossa päästä kovin häppöiseen lopputulokseen. Ja ongelmanahan tässä on se, että komiteassa ei voi oikein luonnosten puolesta päättää, mitä siellä on mahdollista tehdä. Eli jos ei luonnontieteen ja fysiikan lainalaisuuksia ymmärretä kunnioittaa, niin huonosti käy. Mä oon joskus verrannut näitä nykyisen sertifioinnin kompromisseja siihen, että istuttaisiin alas ja päätettäisiin komitean voimalla, että valon nopeuden täytyy olla tasan 300 000 kilometriä sekunnissa, kun ei tykätä siitä kummallisesta 299,luvusta, joka on todellisuudessa mitattu, vaan päätetään nyt, että se on tämä. Ja tietenkin se, että välittääkö luonto pätkän vertaa tuosta meidän päätöksestä, niin ei välitä. Ja vastaavalla tavalla, jos me ei oteta ekologista tietoa tämän sertifioinnin pohjaksi, niin yhtä lailla sitten me menetämme metsäluonnon, ilmaston ja paljon muuta. Eli yhteenvetona tässä aloituksena, hyvät kuulijat, niin totean, että 30 vuotta metsäsertifiointia niin ei ole juuri tuonut meitä lähemmäksi tätä ekologisesti eikä ilmastollisesti kestävää metsänhoitoa, mutta samaan hengenvetoon mä haluan todeta, että tämä on mitä suurimmassa määrin myös ihmislähteinen tragedia. Se on tragedia henkisesti, se on tragedia myöskin työvoiman ja Suomen talouden kannalta. Ja se on vähitellen viemässä siihen, kun katsotaan näitä laaja avohakkuita, että keski-eurooppalaiset puunostajat on enenevässä määrin kyselemässä huolestuneina, että voiko suomalaista puuta ylipäänsä edes käyttää, kun he käyvät täällä ja näkevät, millaista jälkeä tällä hetkellä syntyy. No okei, mutta mikä sitten riittää, eli kuinka paljon metsänsuojelu nyt oikeasti on tarpeeksi tämmöisen metsäsertifioinnin, ekologisen sertifioinnin pohjaksi? Vaikuttaako talousmetsien hoitovalinnat tähän suojelutarpeeseen? Entäs Pariisin ilmastosopimuksen tavoitteet, miten ne tähän mahtuu? Ja entäs sitten metsänomistajan talous, että suojellaanko nyt sitten koko Suomi vai mitä tässä pitäisi tehdä? No mitä tulee ekologiaan, niin menemättä nyt sen syvällisempään ekologiseen luentoon, niin totean, että jo vuosituhannen vaihteessa on ollut hyvin pitkälle selvää, että kuinka paljon metsää pitää suojella ja millä tavalla. Se perustuu yhteen kaikkien aikojen kuuluisimmista ekologisista artikkeleista, joka on vuonna 2000 ilmestynyt Ilkka Hanski, edesmenneen Ilkka Hanski professorin ja Otso Olaskaisen kyseiseen julkaisuun. Ja siinä kun tämä julkaisu ilmestyi, niin lähestyin silloin Ilkkaa ja pyysin häntä tekemään tämmöisen valistuneen maallikon ymmärrettävän version tästä kyseisestä tutkimuksestaan tyyliin, kuinka paljon metsää oikeasti pitää suojella, jotta ekologiset arvot ja lajisto säilyy. Ja Ilkka sen myös teki, ja tämä kyseinen opus, jossa on muutakin tekstiä, mutta tämä Ilkan osuus on se ajattomin, niin se on edelleen, se on ilmaiseksi luettavissa. Tuossa on julkaisun polku, ja jos haluaa tutustua siihen, että mikä on se ekologinen tietämyksen pohja, millä tätä AFC:n Evercoverin sertifiointikriteereitä on ekologisesti rakennettu, niin tästä teoksesta se suhteellisen vaivattomasti selviää. Ja mainittakoon, että jos katsotaan EU-komission voimassa olevaa metsästrategiaa, niin se on hyvin pitkälti linjassa tämän Hanskin ja Ovaskaisen silloisen tiimin tuloksien kanssa. Ja tämä ei tietysti ole sattumaa. Komission erittäin korkeatasoiset ja fiksut virkamiehet on laatiessaan tätä metsästrategiaa katsoneet, mitä tutkimus sanoo. Ja vaikka ovat lähestyneet tavoitetta eri tavoin, niin kutakuinkin samantyyppisesti ovat päätyneet tavoitteissaan kirjaamaan
Eli tästä nyt sitten Ilkan kirjasta tai sen hänen luvustaan selviää muun muassa sen, että miksi jatkuva kasvatus on keskeinen osa kestävää metsänhoitoa ekologisesti, mutta se on tietenkin muutakin kuin ekologiaa, niin kuin te kaikki tässä kuulijat hyvin tiedätte. Eli se on taloudellisesti käyttökelpoinen ja se tekee esimerkiksi pienistäkin suojelusäästöistä merkittäviä, koska se antaa tämmöisen puskurivyöhykkeen, jota avohakkuu ei tietenkään tarjoa. Ja paljon muutakin, joka sitten täydentää mainiosti tätä itse suojelualueverkoston säilyttämistä ja myöskin sen laatua. Ja näin ollen päästäänkin sitten suoraan tätä kautta tietenkin tähän Evercoverin keskeisiin sertifiointivaatimuksiin. Metsät siirtyvät siis jatkuvaan kasvatukseen osana Evercover-vaatimuksia, mutta siis kuitenkin pienaukkoja saa tehdä metsän uudistamiseksi ja jos on tarpeen, 10% metsällöstä pitää laittaa suojeluun, mutta korkean suojeluarvon metsiä ei voi hakata lainkaan niiden pinta-alasta riippumatta. Ja tämä on tietenkin hyvin ankara vaatimus, että käytännössä tarkoittaa sitä, että jos sulla on äärimmäisen arvokkaita, ekologisesti arvokkaita metsiä, niin ne tarvitsisi sitten miksi valtakunnallisen metso-ohjelman kautta saada myytyä suojeluun, että tämmöisiä metsiä ei Evercoverin puitteissa voida hakata. Mitään plantaasia ei sertifioida ilman ennallistamissuunnitelmaa, ja tässä yhteydessä plantaasi tarkoittaa myöskin mitä tahansa yksilaista tyypillisesti avohakkuun jälkeen istuttua metsäpuurivistöä, eli riippumatta siitä, onko se puulaji luontaisesti esiintyvä vai ei. Tässä on myöskin Evercoverissa on hyvät työvoimakriteerit, ja yksi tärkeä lisä on, että tämän auditoijan, eli se, joka riippumattomasti tarkistaa, että tätä metsää on hoidettu Evercover-vaatimusten mukaisesti, niin sen lähettää paikalle itse yhdistys, ei se tarkistettava yritys tai metsänomistaja. Eli tällä tavalla ei synny tarkastajalle sellaista painetta, että se, joka maksaisi hänen palkkansa, olisi samalla se, jota hän auditoi. Ja tosiaan AFC-yhdistys ry hyväksyy erikseen kaikki nämä Evercover-ryhmäsertifioijat. Tässä pilottivaiheessa nyt sitten Innofor on Suomessa ja Blockhugget Ruotsissa ryhmäsertifioijana. Ja tänä vuonna nämä auditointimaksut ovat ilmaisia, koska kilpailua ei tässä pilottivaiheessa ole. Jatkossa ryhmäsertifioijansa voi itse valita, mutta on tärkeää kuitenkin korostaa, että se, että ryhmäsertifioija, jonka piiriin metsänomistaja tulee ja joka auttaa häntä toteuttamaan nämä Evercover-vaatimukset, niin se ei tarkoita sitä, että tätä kyseistä ryhmäsertifioijaa pitää käyttää metsänsä hoitajana. Eli tämmöistä ristikytköstä vaadetta ei ole olemassa. Eli miten sitten tässä nyt sitten loppuun, miten siirryt Evercover-puun tuottajaksi, niin AFC ry ei sinänsä kanna jäsenmaksuja, vaan se liittyminen tapahtuu AFC:n hyväksymään ryhmäsertifiointiorganisaatioon, joka siis Suomessa tällä hetkellä on Innofor. Ja me siis tosiaan vastataan siitä, että näitä Evercover-sertifiointiehtoja noudatetaan. Ja kuten tuossa totesin, niin normaalin kilpailun takaamiseksi meitä siis ei tarvitse käyttää metsänsä hoitajana, eli tätä kytköstä ei ole, mutta toki Innoforia voi pyytää tekemään niin. Tässähän on se hyvin merkittävä asia Evercover-sertifioinnin ja muiden sertifiointien välillä, että siinä missä muut sanoo, että okei, kun teet näin ja näin ja näin, niin talousmetsiäsi voit hoitaa miten haluat, niin Evercoverissa todetaan, että ei, että me annamme aika tiukat rajat sille, miten talousmetsiäsi ylipäänsä saa hoitaa ekologisen, sosiaalisen kestävyyden nimissä, ja se tietenkin asettaa tälle
metsänhoitajalle aika tiukat vaatimukset, että sen takia ainakin itse kyllä, vaikka toivonkin, että AFC nimeää muita ryhmäsertifioijia ja Innoforille kilpailijoita Suomeen ja muualle, niin samanaikaisesti AFC on myöskin kontrolloitava, että se nimeää vain sellaisia tahoja edustajakseen, jotka oikeasti osaa tehdä jatkuvaa kasvatusta, koska jos ei osaa, niin silloin voi tehdä omistajalle aika suurta vahinkoa. Ryhmäsertifiointi tarkoittaa siis sitä, että ne vuositarkastukset, ne auditoinnit tehdään otannalla. Se tarkoittaa, että hinta per metsänomistaja laskee. Että se on tämän koko ryhmäsertifioinnin idea. Muita vuosimaksuja, kun tämä auditointi ei ole Evercoverin liittymisen osalta. Ja sitten tietenkin erinäköisiä muita maksuja ei tule muuta kuin sitten, kun tehdään hakkuita ja tulee nämä normaalit suunnittelun ja metsäsuunnitelman täydentämisen ja sitten tietenkin puun korjuun maksut. Evercover, kuten muutkin sertifioinnit, edellyttää toki, että metsäsuunnitelman pitää olla voimassa ja sen pitää olla täydennettynä sillä tavalla, että nämä Evercoverin vaatimukset siinä metsäsuunnitelmassa näkyy. Pyritään saamaan Evercover-puusta selkeästi korkeampi hinta kuin markkinahinta, mutta tätä ei voida taata. Eli tätä ei ole AFC ei määrää Evercoverille mitään spesifiä hintaa, vaan sen määräytyy markkinoilla. Meillä on ryhmäsertifioina myöskin tämmöinen vaade metsänomistajille, joka liittyy tähän, että jos se puun ostaja tai Evercover-puun ostaja haluaa käydä paikan päällä toteamassa, miltä se jälki näyttää, niin metsänomistajan pitää tähän suostua. Eli käytännössä tämä puun ostaja silloin ottaa yhteyttä ryhmäsertifioijaan Innoforiin ja me taas otetaan yhteyttä metsänomistaja ja sanotaan, että tämä henkilö haluaa nyt tuoda henkilökuntansa tai asiakkaansa paikalle, sovitaan aika ja se tulee sitten paikalle näkemään, mitä jälkeä metsässä on tehty ja ne voi ottaa sieltä valokuvia ja keskustella omistajan kanssa, jos tämä haluaa. Mutta tarkoitus ei nyt ole sit lähtökohtaisesti, että ne räväyttää sen sit vaikka Facebook-sivuille, että oltiin juuri tuolla ja tuolla. Tästä käydään vielä jonkun verran keskustelua AFCn sisällä, että tästä julkisuuspykälästä, mutta tässä vaiheessa tämmöinen tietty anonymiteetti kyllä on tarkoitus säilyttää tällä reunaehdolla, jonka tässä kuitenkin selostin, että on erittäin tärkeää tämän hankkeen uskottavuuden kannalta, että asiakkaat voi käydä katsomassa, miltä se Evercover-jälki metsässä näyttää, koska se jälki muualla on niin hirveää ja todistustaakka on meillä, että kun me nyt väitetään olevamme niin paljon parempia, niin sen täytyy sitten myös näkyä. Ja tulevaisuudessa kaavaillaan, että Evercoverin tuottaja metsänomistajat pääsevät osalliseksi hiilikauppa- ja biodiversiteettikompensaatiomarkkinoihin. On muuten mahtava sana, biodiversiteettikompensaatiomarkkinat. Ja nämä on kehittyviä tuotesektoreita, joista mä ainakin itse uskon, että tulevaisuudessa voi saada johon merkittävästikin lisätuloa. Ja viimeisenä totean, että Evercover Timber-laatuja ovat siis Matching Timber sekä Direct Timber. Tämä Matching Timber toimii tämmöisellä vihreä sähköperiaatteella, eli ostat puuta ja jossain vastaava määrä Evercover-puuta hakataan. Kun taas sitten Evercover, sitten Direct Timber tarkoittaa ihan just sitä, että se puu, mikä metsässä hakataan, niin se menee sitten sahan jalostajan kautta sitten suoraan lopputuotteeseen. Ja tämä Evercover oston lisähinta, niin se jakautuu metsänomistajan ja tämän myyjän sekä AFCn kesken, eli sille on 3 ottajaa, eli luonnollisesti se, joka myy sen puun, niin sen täytyy pysyä hengissä. Metsänomistajan kuuluu saada oma osuutensa siitä, että hän noudattaa aika tiukkoja kriteereitä ja myöskin suojelee metsänsä enemmän kuin mikä normaalisti vaadittaisiin. Ja sitten tietenkin AFCn ry:n täytyy saada siivunsa, jotta yhdistys pysyy hengissä. Evercover-puun hintoja ei siis säädellä, kuten tuossa totesin, ja isoon rakennushankkeeseen, kun ostaa Evercover-puuta, niin ostaa samalla myöskin logon käyttöoikeuden hankkeessa. Jos ostaa vain pieniä määriä puuta, niin sitten ja tekee siitä jotain korkean tason
tuotteita kuin vaikkapa kirjoja tai huonekaluja, niin silloin siitä tulee, tästä logon käytöstä tulee ylimääräinen maksu AFC:lle, koska puun käyttö siinä on niin vaatettu, vaikka jalostusarvo on suuri. Kiitoksia.